Tämmönen Fiat Hitachi W170, 15 tonnin painoluokan kone, varustettuna Volvon pikakiinnikkeellä, jossa on sitten sorkat, metri 30 sorkat ja lumikauhavarustus. Renkaat on varsin hyvät, ehkä noin 70% ympäri koneesta. Vuosimallia koneella oli 2001, ja se sitten oli. Siistikuntoinen, täällä löytyy vaakalaitteisto printerille, ja kohteella on nyt sitten ajettu noin 11 040 tuntia. Kaikki varustelut ja laitteet näyttää löytyy on niinku kuuluisikin.